saattaa mennä kaikki pieleen. Ne on semmosia hetkiä, jolloin suomalainen mies ei anna periksi. Ei, vaan silloin jatketaan. Mä oleks puhunut ukolle. Jos ei ole maata mitä kaivaa, niin mulla ei ole kaivosta. Nyt näytät kuka on isäntä talossa, perkele. Isäntä, miksi siet myy? Kai siellä joku totta. Minun kuolemaani. Katu täytyy askelissa. Ei ole yhtään paikkaa, että se voidaan enää mennä yhtään edetä mihinkään. Ja pikkasen kaivetaan vielä. Pane käsi. Pakkolunastuspaperit nämä! Nyt nimi alle, että lähdette perkele vittuun täältä kaikki! Mitäs se? Ootan kyytiä. Mihin? Mä en pysty täyttämään sinun unelmiasi. Mä en ole mikään jumala. Pyörähtää vielä meidän nuotti. Uskotko kohtaloon? Mä uskon kohtaloon. Mutta ei tää on mun kohtalo. Eikö? As soon as you're born, they make you feel small. Miten susta tuli tollanen? Musta. But giving you no time instead of it all. Voinko mennä ylöspäin? Haluatko saatana valua näiden kaikkien muiden kanssa niinku rinnettä alaspäin niinku omassa paskassasi valua alaspäin? A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Vittua se poika meinaa. Vittu! Ihan vähän vielä.